Amerikkalaistutkija Trump ei ymmärrä, miten tullit toimivat. Älkää ylireagoiko tai tilanne voi mennä nopeasti huonoksi. 7.3.2018 kolme eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Oulun kylässä, Tuusulassa ja Itä-Helsingissä. Oikeus, ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 ruotsalainen oikeus vapautti vaimonsa pahoinpitelystä syytetyn, koska mies tuli paremmasta perheestä kuin vaimonsa. 7.3.2018 venäläinen ex-vakooja yritettiin murhata hermomyrkyllä Britanniassa. Tapahtumapaikalla käynyt poliisikin joutunut sairaalaan. 7.3.2018 en suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 tilaajille vanhemmat aliarvioivat usein pienen lapsen kipua, ja se voi kostautua myöhemmällä iällä, sanoo tutkija. 7.3.2018 nyt.fi netissä hullaannuttiin 2-vuotiaasta tytöstä, joka ei pysty lopettamaan Michelle Obaman muotokuvan katsomista. Obama liikuttui kuvasta ja halusi heti tavata faninsa. 7.3.2018 Teemu Laajasalo sai moitteet, kun hän tarjosi samppanjaa nuorille vaikuttajille, mutta arkkipiispa tarjoaa heille joka vuosi ulkomaanmatkan ruuat ja alkoholijuomat luottamuksellisessa ilmapiirissä. 7.3.2018 en todellakaan suosittele tekemään kotioloissa. Ulosteen siirto on tehokas hoito moniin vatsa- ja suolistovaivoihin, ja ensi vuonna se voidaan tehdä jo nielaisemmalla kapseli, sanoo lääkäri. 7.3.2018 joukkoliikenteen hinnoittelu mullistuu pääkaupunkiseudulla vielä tänä vuonna. Historiallisessa uudistuksessa matkalippujen hintaperusteet muuttuvat yli 1 000 000 asukkaalta. 7.3.2018 näytä lisää joukkoliikenteen hinnoittelu mullistuu pääkaupunkiseudulla vielä tänä vuonna. Historiallisessa uudistuksessa matkalippujen hintaperusteet muuttuvat yli 1 000 000 asukkaalta. 7.3.2018 kolme eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Oulun kylässä, Tuusulassa ja Itä-Helsingissä. Oikeus, ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 ruotsalainen oikeus vapautti vaimonsa pahoinpitelystä syytetyn, koska mies tuli paremmasta perheestä kuin vaimonsa. 7.3.2018 kolumni, turha sössöttää, lastentarhanopettajien palkoista on olemassa herrasmiessopimus. 2300 euroa kuussa maailman tärkeimmästä työstä. 6.3.2018 lastentarhanopettajan palkalla ei elätä perhettä, sanovat Linnunlaulun päiväkodin työntekijät. Palkkaus on ajateltu niin, että tätä saattoi tehdä hyväpalkkaisen miehen vaimo harrastuksena. 6.3.2018 nyt.fi netissä hullaannuttiin 2-vuotiaasta tytöstä, joka ei pysty lopettamaan Michelle Obaman muotokuvan katsomista. Obama liikuttui kuvasta ja halusi heti tavata faninsa. 7.3.2018 en suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 tilaajille ruotsalainen muotiguru ja miljonääri Gudrun Schöden haukkui matalapalkka-alojen naiset Svenska Dagbladetin haastattelussa. 6.3.2018 en todellakaan suosittele tekemään kotioloissa. Ulosteen siirto on tehokas hoito moniin vatsa- ja suolistovaivoihin, ja ensi vuonna se voidaan tehdä jo nielaisemmalla kapseli, sanoo lääkäri. 7.3.2018 pornotähti haastoi Trumpin oikeuteen Kaliforniassa. 7.3.2018 näytä lisää myytti Volgan mutkasta on harha. HS:n erikoisartikkeli kertoo, keitä me suomalaiset oikeasti olemme. 3.3.2018 musiikinopettaja ahdisteli oppilaitaan ja harjoitti osan kanssa seksiä. Yksi uhreista oli pop-tähti Mira Luoti, ja nyt hän ja muut entiset oppilaat kertovat, mitä turkulaisessa koulussa tapahtui. 3.3.2018 tilaajille Lapanen paljasti kohdan, jossa jää oli pettänyt Rasmus Räsäsen alta. Löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018
2018 Ari Koposen vastine HSN Brat Christmas -uutisointiin 28.2018 poliisi lopetti Lauttasaaresta kadonneen 18-vuotiaan Rasmus Räsäsen etsinnät tuloksettomina. Tällä tietoa etsintöjä ei tässä mittakaavassa jatketa. 3.3.2018 nyt.fi. Aikuiset kiinnittävät tanhupallossa huomion aivan vääriin asioihin, mutta lapset rakastavat hahmoa. Nyt Kiti Kokkonen kertoo, miten syntyi uusi putoussuosikki. 2.3.2018 mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kauko-ohjainavaimella. Moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi hansikaslokerosta. 5.3.2018 kommentti. Saara Aalto voitti itsensä kilpailussa, joka ei ollut kilpailu, ja onnistui silti häviämään. 3.3.2018 suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksin ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso, harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 pariskunta luuli ostaneensa 504 omakotitalon Helsingin Marjaniemestä. Todellinen huoneistoala olikin vain 364. Oikeus, ei euroakaan korvauksia. 1.3.2018 näytä lisää.